Kari. Mitä tapahtuu? Missä mä oon? Hei, mitä mun kädellä on tapahtunut? Mis mä oon? Tää jonkun makuuhuoneelta varsin, mä lähdin täältä. Tossa on joku nainen. Varsin, mä hiivin. Ohi, ettei se vaan... Nopeasti, ennenks huomaa... Noni. Missäköhän mä oon? Varsin lähtee tän ihan vaan haneen vaan, ettei kukaan tuu. Proffa! Mahtavaa, et joku, joka mä tunnen. Hei, oikeesti, mitä täällä tapahtuu? Mitä mä täällä palettaunis teen? Proffa! Hei, odota nyt! Hei, et kai sä vaan oo. Kari! Mä lähden täältä nyt ihan niinku... Mitä? Ei sit. Hei, mä tiedän, tää on varmaan uni. Siitä kun mä joskus aikoinani aloitin Pokemon matkani, niin tää on varmaan uusinta siitä tai jotain. Joten, tossa on Proffa Uukki, tossa on mun Kari. Niin, eli tässä pitäisi olla Bulbasaur, Squirtle ja Charmander. Katsotaan, olenko oikeassa? Entäs tämä? Okei. Entäs tämä? Okei. Proffa, tiedät sä, että sulla on pikkutyttöjä noissa sun palloissa tossa pöydällä? No. Annetaan olla. Minkä mä valitsen? YKK. Mä valitsen... Otetaan keskeltä Squirtle. No niin, nimi. Aimel? No, mennään sille. Kari. Niin, lähdetään. No joo, ajottelu vai? No, antaa tulla! Proffa, kyllä mä ei tiedä, miten nämä Pokemon taistelut menee. Hyvä, hyvä Aimel! Ooh yeah, that's my girl! Tämähän on melkein liian helppoa. Ja leveli! Mainiota! Niin! Lähe karkuun!
Tai oikeestaan, hei odota! Minne se Kari meni? Mä haluaisin puhua sen kanssa vielä. Mitäs tässä lukee? Se on, musta lukee se on. Okei. Terve! Oh, kiitoksia! Kumma tyyppi. Jatka taas matkaa. Oho! Lisää pikkutyttöjä. Oho! No niin, näytä sille Aimel! Heiluta sitä peppuu! Uja leveli! Hyvä tyttö! Kyllä, mainiota. Mä sanon tyttö, mutta Aimel on poika. No, ei anneta sen häiritä. Joo, oon mä sieltä. Joo, Oukin mä tunnen. Onks mä joku juoksupoika? No, ei mulla oo parempaakaan tekemistä, niin miksipäs ei? Okei. Tässä ois sulle. Kun et ite jaksa hakee sun postis. Kari! Pokedexi. Kiitti. Kai. Oi, hei, mä saan pokepalloa. No niin, nyt päästään viimein nappaamaan. Kari, tiedätkö mitä? Haista paska. Oikeesti sun lapsenlapses on ihan perseestä. Karin talo. Mennään rikkoon vähän tavarat. Oho, sisko on täällä. Terve. Oi, kiitti. Sä oot aika hyvän näköinen. Käyt sä usein täällä. Okei, mä häiritsen sua enempää. Käyt sä usein täällä? Tyyppi asuu tossa talossa, onks mä ihan idiootti? Nonni! Eka Pokemoni, tai Moemoni, jonka mä nyt löydän, niin sen mä saan napata. Nonni! Oh hyvä! Anorith! Noni. Siinä. Pokepallo matkaan. Ei. Se oli lähellä. No, onneksi Aimel pystyi ottaa pataan, niin jatketaan vaan heittämistä. Lempinimi, joka alkaa B-llä. Bo.
Bob. Bople. Bope. Bopel. Bopel. Okay. Bopel. Aimel ja Bopel. Siinäkin pari valiokkaa. Terve! Käyt sä tää Luse? Toi on Venusaur! Level 3. Miks en mä saanut sitä? Mutta mulla on toinen ongelma tässä nyt. Pärjääkö Aimel tota vastaan? Se on level 3, mutta se on kumminkin Venusaur. Taklaa! Tää ei mene oikein hyvin! Joo! Toi oli lähellä. Ainoastaan tää eka jakso tulee Mämmi Kunnian kanavalle. Kaikki muut Kakashi pelaa moi monia videot menee meidän Pelihebot kanavalle. Linkki kuvauslaatikossa. Catch you on the off-road. Mitä toi meinaa?